Näin on päättynyt tämä Elokap-turnaus täällä Linnanmaan jäähallissa. Oulaisten Kooprien voittoon Joona Jylkkä haastattelussa. Nyt on pakko esittää legendaarinen kysymys. Miltä nyt tuntuu? Todella hyvältä. Niin, aika selvä 8-3 voitto finaalissa. Sulle Joona vaatimattomat 4 maalia. Onko tuo maalinteko sun bravuri? No, ei se nyt ainakaan viime kaudella ollut, vaan nyt sitä sattuu iskettyä. Niin, että ainakin oikeaan hetkeen, kun finaaliin löytyy tuo maalijyvä. Varmaan tuntuu hyvältä onnistua tämmössä finaaliottelussa. No miten muuten summaisit yhteen tämän turnaukseen, 2-päiväinen turnaus täällä Linnanmaalla? Miten teillä on mennyt? Hyvinhän meillä. Ekana me nyt kyllä hävittiin tuolle laaserille, vaan kostettiin sitten täällä finaalissa. Mistä te saitte kerättyä tähän finaaliin tuommoisen ilmeen, tuon liukkauden ja tuon teidän, sen näki heti peli alussa, että nyt on Kobrat tullut pelaamaan tähän finaaliin? No haluttiin voittaa. No se kyllä vaistaa, se kyllä ja se teidän joukkuehenki, teillä näyttää olevan tosi hyvä henki tuossa joukkuessa. On kyllä joo. Joo, se välittyy siihen selostuspisteelle, kun selosteli sitä teidän vaihtoehtoja lähellä. Ja totta kai, kun saitte niin hyvän aluottelun, niin siitä varmaan pumpus semmoista positiivista energiaa sitten. Niin. Onnistumiset ruokkii onnistumisia vai mitä? Kyllä. Miten sitten, löytyykö sulta suosikki jääkiekkoilija? Kuka on suosikki jääkiekkoilija? No, Parkku on suosikkina, että sillä haaveilisin paita vai vielä on. Sassa Parkko, mutta onko tuokin aika kovaa, että kuka oli teille jakamassa noita palkintoja tuolla kentällä? Pekka, maailman paras maali. Pekka Rinne oli tosiaankin. Miltä tuntui käteellä Pekka Rinnettä tuossa ottelun jälkeen? Mahtavaa, tai se tuntui. Kyllä varmasti. Miten tähän loppuu? Sulla olisi vielä mahdollisuus lähettää terveisiä. Pistetäänkö jonnekin terveisiä sinne Oulaisiin päin? No, joukkueelle ja kavereille ja kotiväelle. Siinä lähtee terveiset perille. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Ja oikein paljon onnea tästä turnausvoitosta. Ja tsemppiä jatkoon.